Tervehdys kaikille kuulijoille. Minä olen Marjaana, asun Lokan kylässä ja pyydystän työkseni kalaa, joka sitten kaupitellaan, elikkäs mie olen sellainen kaupallinen kalastaja. Kerron teille hiukan kaupallisesta kalastuksesta ja kalastajien yhteistyöstä täällä erämaassa. Kaupallisia kalastajia on Lokassa tänä päivänä 23 ja meistä suurin osa kalastaa ympärivuotisesti. Kalastajat toimivat itsenäisenä yrittäjänä. Kalan myynnistä, kuljetuksista ja hankinnoista vastaa Lokan luonnonvaraosuuskunta, jonka jäseniä me kalastajat olemme. Meidän pääpaikkana on Lokan kalasatama ja kalahalli, jossa työskentelemme. Halli on elintarvikelain mukaisesti hyväksytty kala-alan laitos. Osuuskunta vastaa laitoksen toiminnasta. Kiinteistön omistaa Sodankylän kunta. Osuuskunta hoitaa keskitetysti kalan myynnin ja tarvikehankinnat. Kalatuotteet viedään osuuskunnan kylmäkuljetusautolla Sodankylään jatkokuljetukseen. Ja kun edestakainen matka Lokasta ihan jo pelkästään Sodankylään on vajaat 200 kilometriä, yhteismyynti on meille kannattavan toiminnan edellytys. Ajatelkaa, jos kaikki parikymmentä kalastajaa yrittäisivät täältä käsin myydä itsenäisesti omat kalasaaliit ja kuljettaa kalan ostajille, niin tuloista ei jäisi käteen juuri mitään, eikä sitten aikaa jäisi siihen kalastukseenkaan. Lokassa tuotetaan myyntiin tuorekalatuotteita. Saaliskalat ovat ahven, hauki, siika ja made. Pikkuahvenesta tehdään paistovalmista pannuahventa ja isommista ahvenista filettä. Hauki myydään pääasiassa fileenä ja jonkin verran tehdään pihvimassaa. Siika filerataan ja pienemmät siijat pakataan paistovalmiina pannusiikana. Siianmätiä otetaan talteen vuoden lopulla, paras mätiaika tosin kestää vain reilun kuukauden. Mateen myyntisesonki on tammi-helmikuu, se myydään pyöreänä tai nyljettynä. Meillä on valmiudet myös särkikalojen pyyntiin, mutta toistaiseksi ongelma on ollut kalasesonkien päällekkäisyys muiden pääsaaliiden kanssa. Sodankylän kunta on kehittänyt esimerkillisesti lähiruuan käyttöä viime vuosina. Lokan kalatuotteita käytetään myös kunnan keskuskeittiöllä. Kalaa toimitetaan täältä Sodankylään suurkeittiön tarpeet huomioiden. Esimerkiksi siikafileestä leikataan valmiiksi palakalaa, jonka voi suoraan käyttää keittoihin ja laatikkoruokiin. Lokassa kalastetaan perinteisin menetelmin. Kalanpyyntiä rajoittaa Tekojärven erityispiirteet, kuten pohjaan jätetty puusto, joka edelleen paikoin näkyy kaikuluotaimessakin. Lokkalaisilla ammattikatiskoilla pyydetään ahventa, siikaa pyydetään verkoilla ja loukuilla ja sitten erilaisilla rysäpyydyksillä kalastetaan kesäaikana haukea ja talvella madetta. Lokan kalastuksen tilanne oli melko huolestuttava vain muutama vuosi sitten. Osuuskunta on perustettu jo 24 vuotta aikaa ja vakituisia kalastajaukkoja oli jäljellä enää noin tusinan verran. Sodankylän kunta käynnisti osuuskunnan kanssa kalastajanpolku-hankkeen, jonka ansiosta Lokkaan on saatu uusia kalastajia toinen tusina. Saalismäärät on tänä vuonna olleet nykyisellä joukolla jälleen kannattavan elinkeinotoiminnan tasolla. Uusien nuorten kalastajien rekrytointitoiminta, opastus ja neuvonta on ollut ihan esimerkillistä kaupallisen kalastuksen alalla. Kaupallinen kalastaja voi Lokassa ansaita kohtalaisen toimeentulon. Toki aina tulee muistaa, että toimitaan luonnon olosuhteiden ehdoilla. Aloittavien kalastajien kohdalla suurin kynnys on alkuinvestoinnit. Vaikka ne täällä ovatkin kohtuulliset verrattuna esimerkiksi merikalastukseen, niin ympärivuotisen kalastuksen hankinnat, pyydykset, tarvikkeet, luvat, vene, perämoottori, moottorikelkka ja varusteet kustantaa yhteensä 30–50 000 euroa.
Uuden kalastajan voi olla helpointa jaksottaa hankinnat, aloittaa kalastus kesäkaudella ja tehdä talvikalastuksen investoinnit vasta syksymmällä. Millaista se kalastajan työ sitten täällä Lokan erämaassa on? Lokan kalastaja on sään ja jään kestävä. Työpaikan maisemat ovat täällä komiat. Kevättalven hohtavista valkoisista hangista aina keskikesän yöttömään yöhön. Yksi aurinkoinen kevättalven päivä saa unohtamaan talvikuukaudet kylmässä pakkasessa avannolla, ja yksi peilityyni kesäpäivä kuittaa edellisten viikkojen ankarat aallokot. Jokin tässä kalastajan työssä vain viehättää. Jotenkin on se mukavaa ansaita toimeentulo siitä, kun valmistaa puhtaasta luonnonkalasta hyviä kalatuotteita markkinoille.